onks tuolla vai kyllä? Kokeile, kokeile. Lämpene. Kylmä laatikko. Niin. Toinen. Kylmä. Laatikko. Nyt mä löysin. Mitä? Apua. Hokka. Mä löysin. Nam nam nam. Aatuti pientä, mikä lapsen liene, onko lapsi säikähtänyt illalla saunatiellä, onko lapsi säikähtänyt illalla saunatiellä. Saatko sä sen patjan pesu? Ei. Ei maa. Älä tyni. Tänne. Hei, älä kiipeä patjaa. Se ingressi on kauhean onnetta. No. Joo, nyt siis se periaatteellinen ratkaisu, vaikka se on niin pitkä, että... No niin, mä nyt just teenkin. Mitä sä siellä hommaa? Apina kipeä. Hakemaan leivän. Mites apina tulee sieltä pois? Ja kun mä korjaan. Onko tämä nyt kevään ensimmäinen lahja meille? Vai otitko sä sen itsellesi? Mitä? Kyllä se mulle toit. Näitähän mä aina saadaan, mutta mä nyt kyllä laitan tätä meidän ruokaa. Kyllä mä nyt sen vien vaan ulos. Aha, nyt sä aloitkin jo leikkimään. Upsista ei. Ei viedä se ulos. Tuuksä mukaan?
Saatiin kevään ensimmäinen lahja. Joo. Toitko sä sen sisälle? Ai lahjan vai? Niin. Mä toin sen ulos. Joo, kun me kissiteltiin se niin, ettei tulis. Se oli tuomas sitä sulle. No se toi kyllä.